Niin, terve, terve. Terve, terve. Ja tuossa Temu Finlandilta tuli toinen paketti. Katsotaanpa, mitä tämä paketti sisältää. Tämä on tällaista, pitäisi olla GoProihin aika paljon. Ja tällaista tarviketta, mitä nyt kameratarviketta ja tällaista. Semmonen unboxing video. Tää on heti on taas paketti ihan lintas täällä. Tällainen magneetti dashboard, tällainen. No niitä on kaksi tällaista, mitkä saa laittaa tuohon auton niin kuin jolla otettu. Tämä on tällainen, mikä laitetaan tuohon aurinkolippaan, laitetaan kiinni tämä, niin tähän saa kameran tuohon. Ja no, minäkin olen sitä tavaraa, tietotavaraa ostin. Mitähän täällä on? En tiedä, onko ne paneetin väli lahjoja. Tuli kaikenlaista paljon tällaista kameratarviketta ostettua. No niin, ja tässä on tällainen imokuppisysteemi kameralle. Ja täällä on toinen tällainen aurinkolippa juttu. Monenlaista. Ja tässä on tällainen, minkä saa niinku klipsillä kiinni vaan mihinkä vaan tällainen kameralle tuollainen. Niin, ja täällä on tämä paita, minkä tilasi. Tämmösen vähän erikoisemman näköisen paita. Tämmönen. Katsotaan vielä loput tavarat täällä. Mun sitten kaikki tässä tilassa. Niin, tämä on tällainen joku auto. Tämä on tällainen kans imokuppisysteemi tuonne autoon. Ja sitten tuonne GoProlle tällainen suojapussi, tällainen kovempi siinä. Ja niin, ja se tällainen, tämä ei maksanut kuin joku, olisiko niin ollut joku 50 senttiä vähän päällä, tällainen pöydällä tällainen teline, mihinkä saa panna puhelimeni tuohon. Kaikilla tässä tietysti krääsää. Sälää. Niin joo, tällainen. Sitten kanssa on GoPro, tällainen suoja tällainen kummisysteemi, hässäkkä. Tää vähän suojaa sitä puhelinta. Eiku kameraa. Siinähän olikin nyt sit tuo sisältö. Joo, tää paita nyt katsotaan, hieno tällainen Wester-paita, mutta tää nyt näyttää kyllä nyt aika köppäiseltä. Vertaa nyt siihen, miltä se näytti siinä, kun sitä tilas. Voi olla vaikka pieni koko, tää vaikka tää on XXL, niin saattaa olla liian pieni. Täällä on kaikenlaista sälää nyt tuli tilattua. Nämä maksaa jotain 60 paikka. Suurin piirtein nämä kaikki yhteensä. Toi paita oli joku, mitähän se oli, jotain 10, 12 euron paikkeilla vissiin tuo paita. No joo, tällaista sälää tuli GoPro tavaraa melkein lähinnä sitten puhelimenkin tällainen kiinnityssysteemi autoon, näppärä, joka voi heittää tuohon kiinni siihen. Tätä mä en tiedä, mikä tämä on. Mitä täällä on. En muista kaikkea, mitä tässä tilassa. Täällä on joku
joku muovihässäkkä. Tää taisi olla sellainen... Niin joo, tämä oli tuohon... Taisi olla tuohon GoProon sellainen... Vähän niin kuin panssarilasi, että siinä on erilaisia lasia tuohon. Joo, tämä oli semmonen vähän suojasysteemi tuohon linssille. No joo, sellaista Temu Finlandin tavaraa tällä kertaa. Se on moro.